Helposti maukkaampaa. Christmas edition. Kyllä. Tällä kertaa tehdään vähän joulujuttuja. Meillä on tämmönen ihan perus kaupasta astettu valmis lanttulaatikko. Me lisätään sinne kermaa. Sen jälkeen me lisätään tätä tabasco chipotle kastiketta. Maustetaan tätä pikkasen muskottipähkinällä ja suolalla. Sitten me lisätään tähän päälle korppujauhoja ja pistetään vähän voita päälle. Seuraavaksi me otetaan käsittelyyn bataattilaatikko. Me tuunataan sitä tänään tabascon sriracha-kastikkeella. Sen jälkeen voidaan pistää tääkin uuniin 200 astetta ja parikymmentä minuuttia. Mulla on tossa pari shallottia, pari valkosipulin kynttä. Laitetaan ne pannulle kuulattuun. Lisätään tänne nyt kananmaksaa. Maksat on saanut kauniin värin pannulla. Lisätään pannulle tässä vaiheessa tällainen vajaa desi konjakkia. Sitten voidaan siirtyä ajamaan toi meidän kreemi kermaa joukkoon. Kreemin kaverina meillä on toi luumuhillo. Lisätään sinne tabasco chipotlea. Tehdään tietysti nämä torttutahkinakierteet. Sitten ei muuta kuin napostelee ja fiilistelemään. Muista tsekkaa reseptit. Helposti maukkaampaa.fi.